siitä. Se pystyy. Apua. Saa ponnistaa silleen kuin valas, tiiäks? No ihan niin paljon kuin haluu. Noniin! Noniin! Jalat täällä suorana näin. Joo. Mitä sä sitteit? Pönkäsen perseen pystyy. Oot joku revähtää. Ja sit mä leualen tässä lattiassa, kun se ei nouse. Voi. Tää on mä puolesta lähtiä valan takas. Niin. Parasta jääniteosta. Mä pelkäsin sitä meidän puolivälin. Se lähti paljon helpommin, mitä sä kuvittelit, niin meinasit lentää sieltä yli. Heti mitä ylös. Mä tein nyt eri lailla? Kato, kun se pääsi tonne alaski. Siis mikä perse ensi? Niin tää samaa aikaa. Perse nousee heti. Ei se nouse. Mä yritin. Kädet tulee ensin ja hanuri nousee sen jälkeen. Mut sä menit jotenkin. Mut jos tänne menis tosi nopee ja heti takaisin. Noni. Hyvä. Noni. Niin mut kun siinä pitäis pysyä näin, eikä lysähtää tolle maahan. Ei. Toi on paljon. Ei se ollut yhtään se helpompaa. Oi jaa. Nyt pitää nostaa siinä vähän polville. No tää ottaa mulle ihan tarpeeksi. Nyt sit mä enemmän siitä sinne.